Täällä on kalaa tulossa, Juuso on väsytellyt jo muutaman minuutin. Tuli tuosta kosken läpi. Mä oon tällä! Mä oon täällä! Onko? Mä otan video! Ota kala pois! Oh. Ota se kala pois sieltä. Taimehan se siellä. Mikä kala se on? Jos saisit tähän rantaan tuotua, niin mä saan haavi. Ai. Saatko tänne rantaan jos tuotua? Joo. Ai sul meni pohjat. Jos saisit tähän rantaan tuotus. Saisitko mitenkään tähän rantaan? Mä katsoin aluksi, ettei se mikään hirveän iso. Mä että vittu joutuu pikkukalan peräs lähtee kosken kun se meni. Mut kai se vähän isompi. Ota ihan rauhallisesti. Kyllä se kala väsyy siitä, oota vaan ihan rauhassa. Ei tarvi kiskoa liikaa, muuten se voi irrota. Otetaan se kala pois sieltä. Joo. Joo. Otetaan kala pois. Ei. Otettiin kala pois. Ei jumalauta! Ei jumalauta! Ei jumalauta!